kaikki pitäisi olla kunnossa, miehet ovat terveinä, valmennusjohto on terveinä, ainoa. Kenestä on vähän huoltaa, tietysti selostajaosasto täällä ei aina olla terveinä, mutta ei se väliä. Nyt huudetaan! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Mutta sitten pitää jo rauhoittua. Hellurei, hellurei, vääntö on hurjaa. Hellurei, hellurei. Se putoaa saman tien. Hellurei, hellurei. Ja nyt se tulee. Ja kyllä lähtee sellainen mälli. Mistä tyhjä ei tule. Ja siellä lepää. Nyt huudetaan. Ihanaa leijonat, ihanaa. Ihanaa leijonat, ihanaa. Ihanaa leijonat, ihanaa. Tämä on ihanaa. Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa.
Michael.
Yeah, I'll tell you.
kunnossa, miehet ovat terveinä, valmennusjohto on terveinä, ainoa kenestä on vähän huolta on tietysti selostajaosasto, täällä ei aina olla terveinä, mutta ei se väliä. Nyt huudetaan! Täällä meni jo usko. Minulle voi kaataa tervaa ja höyheniä päälle. Ei tällaisia miehiä kannata täällä pitää, jotka eivät usko siihen, että suomalainen jääkiekkoilija voi tällaista vielä tehdä. Se on siinä!